Seuraavaksi siis muutamia asioita kirjaamisesta. Hirmossahan on monenlaisia tietoja ja se, että miten näitä voi vähän hahmottaa, että mikä on niin kuin, miten tämä rakentuu, tämä tietosisältö, niin siinä on tiettyjä tämmöisiä keskeisiä asioita. Ensinnäkin tietysti se, että minne potilas menee, se on tärkeä tieto, eli se palveluntuottajakoodi. Sitten on nämä saapumis- ja lähtöajankohdat, diagnoosit ja toimenpiteet. Eli nämä on tämmöisiä tiettyjä perustietoja, totta kai siellä on paljon muutakin, mutta tämän voi niin kuin tätä kautta hahmottaa, että miten tämä tieto muodostuu ja mikä on oleellista. Hoidon syy ja ylipäätään niin kuin kaikki tietohan on tässä rakenteista. Ja hoidon syy eli diagnoosi on tärkeä, se on monestakin syystä tärkeää, ei pelkästään näiden tilastojen kannalta, joita me laaditaan, vaan myös osa ylipäätään sitä potilaan hoidon sisällön seurantaa. Ja sillä on merkitystä meille kaikille. Ja diagnoosihan kirjataan siis HILMOssa tämän THL-tautiluokitus ICD-10 mukaisesti. HILMOssa ei käytetä ICPC-2, toisin kuin avohilmossa. Siellähän ICPC-2 on kyllä sallittu ICD-10 rinnalla. Ja toimenpiteet kirjataan THL-toimenpideluokituksen mukaan. Tämä THL-toimenpideluokitus pohjautuu pohjoismaiseen toimenpideluokitukseen, mutta se on siitä oikeastaan koko ajan eriytymässä. Eli me tehdään täällä THL:ssä, niin kuin luodaan tätä toimenpideluokitusta itse, eli siinä ei enää ole sellaista pohjoismaista koordinaatiota kuten aiemmin. No tästä puhuttiin jo aiemmin, eli lääkäri tekee taudin määrityksen, eli määrittää mikä on pää- ja sivudiagnoosit, mutta myös muut ammattilaiset voi käyttää ICD-10. Ja tietysti ylipäätään nämä kaikki näiden koodien yleiset käytön periaatteet ovat samat sekä lääkäreille että hoitajille että myös muille ammattilaisille. Ja diagnoosit merkitään siis tarkimmalla mahdollisella tasolla, eli ei otsikkotasolla. Et jos on esimerkiksi vaikkapa keuhkokuume, niin pitää merkitä se mahdollisimman tarkasti. Jos esimerkiksi keuhkokuumen taudinaiheuttaja ei ole tiedossa, niin sitten pitää käyttää tautiluokituksen tätä määrittelemätöntä luokkaa, eli esimerkiksi .9, esimerkiksi tässä keuhkokuumeen tapauksessa siis J18.9. Sitten se hankalampi kapitteli tässä meidän tautiluokituksessa on nämä oire-syy-parit, ja molemmat pitää siis ilmoittaa HILMOon, jos niitä käytetään. Kun nämä oire-syy-parit ilmoitetaan HILMOon, niin täällä nämä syy- ja oirekoodit sijoitetaan HILMOon omiin kenttiinsä. Eli kun siellä on näitä välimerkkejä, niin niitä hyväksi käytetään, niitä hyväksi käyttäen sitten siirretään nämä oikeisiin kenttiinsä. Et jos nämä oire-syy-parit on alun perin merkitty esimerkiksi yhteen tai niissä on jotain muuta ongelmaa, niin sitten voi olla, että nämä oire ja syy eivät sitten sijoitu oikeisiin kenttiinsä. Ja sitten tämä, mistä aiemminkin aamulla puhuttiin, eli nämä sivudiagnoosit, eli pyydämme kiinnittämään jatkossa näihin edelleen huomiota. Niistä on puhuttu paljon ja varmaan puhumme jatkossa paljon edelleen niistä.
tämä vamma kysymys nousi esille, eli vammojen ja myrkytysten diagnoosit. Eli näissä lisätietona pitää siis kirjata ulkoinen syy ja tapaturmatyyppi. Tässä esimerkkinä lonkkamurtuma S72.0. Ja jos potilaalla, tämä on se potilaan ensisijainen hoidon syy, silloin tämä lonkkamurtuma on siis päädiagnoosi. Tällöin sivudiagnooseksi merkitään ulkoinen syy, V01 kaatuminen ja tapaturmapaikka Y94.0 kotona. Ja jos potilas tulee kontrollikäynnille, niin silloin merkitään tuo S72.0 päädiagnoosiksi ja jälkikontrollia ilmaiseva Z-koodi, jota en nyt muista, tässä se on joku olisiko 904 tai Z094 on silloin sivudiagnoosina. Ja lääkemyrkytyksissä lääkeaineen osalta merkitään ATC-koodi ja ulkoisen syyn koodi Y57. Joo. Oliko toi 2B, niin onko se ulkoinen syy vai sivudiagnoosi? Joo. Niin, eli oliko se noissa tapaturmakoodeissa nyt sitten, kun aikaisemmin puhuttiin siitä, niin sanoit, että se 2V on ulkoinen syy, mutta merkitäänkö se sivudiagnoosikenttään vai sinne ulkoisen syykenttään? Aivan, joo. Joo, itse asiassa Hilmos on itse asiassa vielä omat kenttänsä ulkoiselle syylle ja tapaturmatyypille, eli jos tämä ihan oikein tehdään, ne pitäisi merkitä näihin kenttiin, mutta näyttäisi siltä, että niitä kyllä merkitään sivudiagnooseiksikin, eli siellä on se ihan omat muuttujat näille kahdelle. Jutta, mutta meidän kannalta se ei, en pidä sitä suurta ongelmana, koska me voidaan poimia niitä kuitenkin molemmista kentistä. Noista oiresyypäreistä. Elikkä hyväksyykö hilmapoiminta vain semmoiset valmiit parit, jotka on valmiina pareina siellä koodistossa? Miten silloin, jos on esimerkiksi joku kasvainkoodi tai jotakin muuta ja sillä ei löykään sitten oikeata niin kuin vastinparia, niin meneekö ne silloin virhelistalle? Koska onhan se silloinkin sen lääkärin oikeasti toteama diagnoosi, mutta hänellä ei ole sitä oikeaa oiresyyparia siellä teidän koodistossa. Joo. Miten silloin? Joo, tautiluokituksen ohjekirjassa todetaan, että muutkin parit ovat mahdollisia kuin ne, joille on merkitty tämä välimerkki, joka voisi siis olla esimerkiksi et-merkki tai sitten semmoinen risuaitamerkki ja mitä siellä on muuta, plus ja tähti. Eli vaikka tautiluokituksessa näette tämmöisiä tyypillisiä oiresyypareja on merkitty valmiiksi tällä tavoin, niin tämä ei tarkoita sitä, että vain nämä oiresyyparit olisivat hyväksyttäviä, joissa se on sen koodin yhteydessä on ilmoitettu tällainen välimerkki. Eli kyllä nekin on siis hyväksyttäviä sellaiset oiresyyparit, joissa meidän tautiluokituskirjassa ei ole sitä itse välimerkkiä. Yhdistelmädiagnoosin niin, että sulla on siinä syykoodina vaikka et-merkkiin loppuva ja sille oirekoodiksi laittaa semmoisen ihan yksinkertaisen diagnoosin tarkalla tasolla olevan. Niin tulkitaanko se ja se on, tämä yhdistelmä on sitten semmoinen, jota ei löydy valmiina parina sieltä diagnoosikoodistosta, niin hyväksytäänkö semmoinen? Koska semmoisethan ymmärrän, että menee läpi, että jos sulla on ihan semmoinen yhdistelmämerkitön oirekoodi ja yhdistelmämerkitön syykoodi, kyllä. Mutta tämmöistä kysymystä meillä on kentältä tullut. Joo, mä vielä tarkistan näin Sakarilta, mutta mun käsittääkseni se, että tulee tämmöinen syy, jos me saadaan syy-oire-pari, jossa on välimerkki, niin silloin tämä meidän automaattinen ohjelma tarkistaa, että kumpi niistä koodeista kuuluu syy ja kumpi oirekenttään sen välimerkin avulla, eikä se
automaattinen tarkistusohjelma tarkista sitä, että mikä niiden koodien sisältö on. Mä voisin, eikö, joo, Tuija. Niin, me tutkittiin tätä meidän omassa sairaanhoitopiirissä joku vuosi sitten tätä oiresyykirjaamista, ja nyt vaikka se THL-näkökulmasta on niin, että niitä oiresyypareja voi muodostaa vapaasti, mutta meidän potilastietojärjestelmä ei sallinut sitä, vaan se merkitsi ne virhekoodeiksi, jos niitä lähti muodostamaan jollain muulla tavalla kuin niiden hyväksyttyjen ja siihen uranusjärjestelmään valmiiksi kirjattujen toisiinsa linkitettyjen oiresyyparien kautta. Eli sen vuoksi mä olen antanut ainakin meidän lääkäreille ohjeen, että he eivät keksi itse mitään omia oiresyypareja, vaan käyttävät vain ja ainoastaan niitä, joita meidän järjestelmässä löytyy ja jotka ICD-10 on merkitty tähti ja risuaita tai plusmerkeillä. Tähti ja plusmerkeillä, risuaita, taisi olla lääke. Onko tullut eteen tilanteita, joissa nämä ei olisi riittänyt, nämä valmiiksi sinne ohjelmoidut syy-oire? Siis kyllä tilanteita on, jossa tarvitsisi muodostaa omia, mutta tämä on nyt ollut ainakin pari vuotta sitten, oli tämä järjestelmän tilanne. Mä en nyt ole sitä tänä vuonna tarkistanut, mutta... Eli hyvä, mennään eteenpäin. Sitten lyhyesti vielä toimenpidekoodeista. Eli toimenpiteet pitää ilmoittaa sen THL-toimenpideluokituksen mukaan, ja siinäkin käytetään sitä kaikkein tarkinta koodia. Ja tästä sädehoidon syöpätautien näistä merkitsemisestä, niin varmaan Pirjo mainitsee kohta, meillä on ilmestymässä opas tähän, eli tästäkin on tulossa tarkempia ohjeita. Mentiin jo vähän liian pitkälle. Joo, mä antaisin sitten puheenvuoron Pirjolle, jos... Joo. Mä jatkan näistä kirjaamisohjeista, ja itse asiassa mä kysyin joskus kesäkuussa, lähetin semmoisen pienen kyselyn keskussairaaloille, YO-sairaaloille ja joillekin muillekin erikoissairaanhoitoa tuottaville sairaaloille, ja kysyin näistä erilaisista käyntityypeistä, että kuinka niitä poimitaan näihin HILMO-tietoihin, kun oli epäily, että vähän eri tavalla ja ei ehkä noudateta kaikilta osin nykyistä opasta. Ja rupesin eilen tekemään yhteenvetoa, mutta huomasin, että sen tekeminen oli vähän hankalaa, kun osa oli lähettänyt jotain EFFICAn ensimmäisiä sivuja ja vähän siihen järjestelmään liittyviä tietoja, että mun oli vaikea arvioida, että mitkä niistä oli kuntalaskutettavia ja oliko oikeasti ne myös HILMOon poimittu tai ei poimittu. Ja sen takia en semmoista taulukkoa, jonka olisin muuten esittänyt teille, niin voi nyt esittää, mutta me tullaan varmaan teitä kysymään tarkemmin tähän liittyvää tietoa. Mutta mun havaintoni semmoisella nopealla tsekkauksella oli, että vaikka meidän oppaassa sanotaan, että vuodeosastopotilaan konsultaatiokäyntejä ei poimita HILMOn avohoitotietoihin, niin näytti siltä, että osa poimii. Sitten näytti siltä, että myös käynteihin oli poimittu lähetevastauksia ja konsultaatiovastauksia joistakin sairaaloista. Sähköisiä asiointeja näytti olevan sekä reaaliaikaisia että ei-reaaliaikaisia. Sitten oli videoneuvotteluja, hoitokirjeitä ja jotkut olivat poimineet myös röntgen- tai kuvantamisyksikön käyntejä. Mutta me tästä lähetetään tarkempi selvitys ja varmaan vähän prosenttimääriäkin kysellään, että kuinka paljon mahdollisesti näistä käynneistä on sellaisia käyntejä, joita ei
ole oppaan mukaan saanut poimia. Koska tässähän nyt käy niin, että ne, jotka ovat olleet tunnollisia ja noudattaneet opasta, niin heillä on vähemmän käyntejä tietenkin kuin niillä, jotka ovat poimineet niin kuin vähän miten sattuu. Mä Pilkamaan kanssa on keskustellut esimerkiksi hoitokirjeistä ja tehdään ilmeisesti vielä pieni korjaus näihin meidän sairaaloiden tuottavuustietoihin. Eli siellä oli noin 5% heidän avohoitokäynneistä on hoitokirjeitä. Sitten mä näytän, mitä vaikutusta näillä tietysti kun poimintaan ja ilmeisesti tätä poimintaa on nyt tarkennettu aika tavallakin siellä sairaaloissa. Eli tämä on noista meidän sairaaloiden tuottavuustiedoista. Mä en kaikkia sairaalaryhmiä ottanut mukaan tähän, mutta jos te katsotte päivystyskäyntien määriä vuoden 2014 ja 2015 välillä, niin onhan siellä aikamoisia lisäyksiä. Tuolla esimerkiksi Länsi-Pohjan keskussairaalassa on 110% lisääntynyt käynnit vuosien 14-15 välillä. Päijät-Hämeessä on 145 ja Savonlinnan keskussairaalassakin, jonka väestöpohja on 44 000 vai vähän vähempikin saattaa olla, niin sielläkin oli noussut 112%, vaikka synnytyksetkin on jo käsittääkseni siirtynyt Kysiin. Se, että tässä päivystyskäynneissä on näin suuria eroja, niin voi ihan suoraan sanoa, että esimerkiksi Päijät-Häme, niin siellä on otettu käyttöön akuutti lääketiede. Ja vaikka meidän siinä ohjeistuksessa on, että akuutti lääketieteen käynnit ilmoitetaan siten, että siellä on niin kuin tämmöiset perustason akuutti lääketieteen eli 15 Y-käynnit, jotka on vähän niin kuin semmoista perusterveydenhuollon tason käyntejä, ja sitten on 15 E- eli tämmöistä erikoissairaanhoitoa vaativia päivystyskäyntejä, niin meillä on sairaaloita, jotka ei pysty nyt välttämättä erottamaan, niin kuin, että kumpi on kumpi. Ja muistaakseni Pohjois-Karjala on toinen, jossa on se akuutti lääketiede, eli siellä on mukana myös yleislääketieteen erikoisalan 98 käynnit. Sitten meillä on esimerkiksi Savonlinnan keskussairaalassa, siellä on päivystyksen kaikki käynnit on siirretty erikoissairaanhoitoon. Eli siellä ei ole erikseen enää niin kuin perusterveydenhuollon yleislääketieteen käyntejä. Ja nämä nyt meillä Suomessa, sit kun ajattelee, että siellä on paljon myös sellaisia, että osa kirjaa niitä sitten erikoisaloille sisätautien päivystyskäynti tai kirurgia, ja osa sitten panee sinne akuuttilääketieteeseen. Nythän tämän uuden järjestämislain ja näiden säädösten muutoksissa tähän kiireelliseen hoitoon, niin tähänhän on tulossa tätä laajaa, näitä laajoja päivystyspisteen sairaaloita. Sitten on näitä suppeamman päivystyspisteen sairaaloita. Ja tämmöiset yhteispäivystykset kaiketi ovat lakkaamassa, jos nämä säädökset menee esitysten mukaisesti. Mutta sitten siellä perustasolla tullaan lisäämään sitten tämmöistä kiireellisiä vastaanottoja. Tässä on sitten ajanvarauskäyntien määrän kehitys, ja tämä on myös keskussairaaloista, koska näissä on nyt tapahtunut eniten muutoksia. Yliopistosairaaloissa teki joku vuosi sitten TAUS tai Pirkanmaa semmoisen korjausliikkeen, ja siellä lisääntyi sitten aika paljon Pirkanmaalla käynnit, mutta siellä ei ole niin suuria vuosittaisia muutoksia, eikä myöskään näissä muun sairaalaryhmän, eli näitä ei-keskussairaaloita, ei-yliopistosairaaloita, siellä ei ole muutoksia, mutta jostain syystä näissä keskussairaaloissa on nyt tapahtunut aikamoisia muutoksia. Tuolla
Keskin-Pohjanmaan keskussairaalassa esimerkiksi on tapahtunut vuosien 14-15 välillä jopa 52% ajanvarauskäyntien määrän kasvu. Mikkelin keskussairaalassa on yli 16% ja siellä pikkuruisessa Savonlinnan keskussairaalassa myöskin 27%. Sitten kun mä olen itse tässä tuottavuusvertailussa keskeinen henkilö, niin on minulla tietysti selittämistä kansallisella tasolla, että mitä ihmettä on tapahtunut tuolla keskussairaaloissa tuottavuuden kehityksen kanssa, kun se on pompannut 8%, että mitäs tämmöistä tuottavuusloikasta Sipiläkään enää puhuu, kun me ollaan tällaisia loikkia vuodessa saavutetaan. Ja tämä tuottavuusloikka on aika pitkälle nyt näistä hilmotiedoista kiinni, kun se on sen palvelun tuotoksen ja panoksen välinen suhde. Toki siellä kustannuksissakin on tapahtunut muutoksia, joka osittain selittää. Mutta yleensä nämä on mennyt, sairaalat kun otetaan yhteensä lukuina, niin ne on mennyt aika hyvin, että siinä ne heittää niin kuin muutaman prosentin luokkaa, ei tämmöisiä 8% loikkia. Ja sen takia mä joudun nyt tätä vähän selvittämään, kun teen, tämä on meidän SVT, eli Suomen virallinen tilasto, ja mä joudun tähän vähän selvittelemään, että mistä tämmöinen loikka johtuu. No sitten tässä on vielä ihan lukuina, että miten tämä episodituottavuus on kehittynyt, eli tähän samaan kokonaisuuteen. Hetkinen, nyt meni väärään suuntaan. Sitten mä vähän tarkastelen, että mitä tietoja, puutteellisia tietoja, mitä on havainnut, niin on hilmotiedoissa ollut. Meiltä puuttuu aika paljon lähetetietoja, meiltä puuttuu aika paljon jonon asettamispäivätietoja. Muistaakseni joissakin paikoissa oli jopa 50% luokkaa ja joissakin taitaa lähes kaikki tiedot puuttua. Ja nyt kun olen itse ollut tässä syöpätautien hoitoon pääsyn hankkeessa, jota STM rahoittaa ja jossa on kaikki YO-sairaalat edustettuna meidän johtoryhmässä plus STM ja avien edustajia meiltä THL:stä, niin kun olemme vanhojen hilmotietojen 14 ja 15 tiedoilla kehitelleet meidän näitä TIKU-raportteja, niin ollaan havaittu, että siellä on puuttunut niin paljon tietoja, että on tosi hankala ylipäätänsä raportoida mitään. Ja sitten kun me ollaan verrattu vielä syöpärekisterin keräämiin tietoihin, niin ollaan havaittu, että puutteita on. Ja kun meidän tavoitteena on, niin kuin mä tässä aamupäivällä mainitsin, että me siirrytään, että THL pyrkii siihen, että tämmöiset erillistiedonkeruut, kuten tässä hoitotakuussa, niistä luovutaan ja pyritään siirtämään tämmöiseen automaattisempaan hilmotiedonkeruun yhteydessä tapahtuvaan raportointiin niin tässä syöpätautien hoitoon pääsyssä kuin tässä muussa erikoissairaanhoidon hoitoon pääsyssä, niin se todella edellyttää, että tietoihin poimitaan lähetetiedot, jonon asettamistiedot. Ne on niitä keskeisiä. Sitten mä oon maininnut tästä syöpätautien hoitoon pääsyn seurannan oppaasta. Eli se tullaan nyt julkaisemaan, että meillä on viimeinen johtoryhmän kokous, marraskuun viimeinen päivä, ja mä toivon, että me hyväksytään silloin se opas. Ja siellä on yksityiskohtaisia kirjaamisohjeita syöpätaudeista. Miten kirjataan sädehoitoja, miten kirjataan sytostaattihoitoja, ja jonkin verran myös kirjausohjeita ihan näihin leikkauskoodeihin. Sen lisäksi me ollaan siinä sovittu tautispesifisti, eli kolmen yleisimmän syövän osalta, jotka kattaa muistaakseni 70-80% uusista vuosittain esiintyvistä syövistä, eli rintasyöpä, eturauhassyöpä,
paksu- ja peräsuolisyöpä. Ja me ollaan siinä yhteisesti sovittu maksimiodotusajasta, jonka kuluessa potilaan pitäisi päästä ensimmäiseen hoitoon. Ja sitten me tarkastellaan myös niin sanottuja odotusaikoja liitännäishoidosta. Ja nämä mittarit on lähetteen saapumisesta ja jonon asettamispäivämäärästä siihen ensimmäiseen hoitoon, olipa se sitten leikkaus, sädehoito tai sytostaattihoito. Ja sitten myös katsotaan, että miten pääsee liitännäishoitoon. Siihen on laitettu aikasuosituksia, että jos leikataan, niin miten nopeasti tai mikä on se maksimiodotusaika esimerkiksi sädehoidon alkamiseen. Ja tässä me ollaan paljon keskusteltu onkologien ja näiden kanssa, että esimerkiksi nyt tämä lääkehoito, että se kirjataan nyt sillä V-alkuisella toimenpidekoodilla, ei niillä lääke, jos teillä on esimerkiksi apteekista suoraan tilattava potilaalle joku sytostaattilääkitys, niin kuin mä oon ymmärtänyt, että esimerkiksi HUS-alueella on otettu käyttöön nyt tai otetaan vuoden alussa, niin tässä on tämmöinen toimenpidekoodi. Olikohan mulla vielä aikaa? Näytäs tähän. Joo, voitko sanoa vielä? Mä otan tässä vähän nyt kerron vielä näistä käyntiasioista, kun ne näyttää nyt olevan sellaisia, mistä tulee ihan selvästi eniten kysymyksiä ja niihin liittyviin poimintoihin myöskin. Ja mä en näitä ota, kun tässä oli tämmöistä, mitä Jutta vähän sivusikin. Eli mä lähden tänne. Ehkä mä tuolla vielä otan tommosen asian kuin päiväkirurgia. Siitä tulee myös kysymyksiä, että mikä on päiväkirurgia. Ja meidän näkökulmasta itse asiassa sillä ei hirveästi ole merkitystä, että se itse päiväkirurgia saadaan mukaan, koska Me pystytään katsomaan ihan teknisesti, että onko tulo- ja lähtöpäivä sama, jos on tehty joku leikkaustoimenpide. Mutta se, että me ollaan vielä sitä päiväkirurgiaa täällä säilytetty, niin se on osittain johtuu siitä, että meillä privaattipuolesta tällä hetkellä kerätään nämä päiväkirurgiset toimenpiteet ja vuodeosastojaksot. Ja me tarvitaan tätä tietoa ja sen takia se on hyvä, että me sitten kerätään myös julkiselta sektorilta tämä erikseen. Sitten päivystyskäynnistä. Niin tämän kirjaaminen, mä luulisin, että tässä ei ole hirveästi ongelmia, paitsi tuolla, mitä tuli silloin aamupäivällä esille, että yleensä päivystyskännistä kirjataan vain yksi käynti, vaikka se potilas kävisi useammankin henkilön vastaanotolla. Ja sitten tässä on enemmän nyt tämä erikoisalan kirjaaminen, ehkä se haaste niin kuin meidän raportoinnin ja tilastoinnin näkökulmasta. Sitten ensikäynti. Me tätäkin ollaan vähän mietitty, että vieläkö me jatketaan tätä ensikäynnin seuraamista, kun periaatteessa jos meillä olisi se lähetetieto siellä käytettävissä, niin me pystyttäisiin lähetteen jälkeen poimimaan se ensimmäinen tapahtuma, niin kuin me siinä syöpätautien hoidossa tullaan tekemään se ensimmäinen esimerkiksi käyntimerkintä, koska tämä ensikäynnin kirjaaminen, niin tähänkin liittyy erilaisia haasteita, että varsinkin psykiatriassa, että mikä nyt on sitten aina ensikäynti. Sitten tästä uusintakäynnistä. Tämähän on semmoinen käynti, joka tulee sitten sen ensikäynnin jälkeen. Tai jos saman hoitojakson tai terveysongelman aikana esimerkiksi päivystyskäynnin jälkeen tulee poliklinikalle, niin se on
uusinta käynti, mutta se, että mitä kaikkea siihen otetaan mukaan. Ja mehän ollaan nyt ajasta hieman jäljessä, kyllä meidän on jotakin kanssa myönnettävä se, että meillä puuttuu tämä sähköinen asiointi vielä kokonaan, ja sehän nyt on tämmöisenä digiloikka-aikana, niin tietysti semmoinen tärkeä suuntaus ja varmaan teidän hoidossa paljon käytetty. Eli meillähän nämä puhelinvastaanottokäynnit on siellä mukana, mutta ne eivät koske, niin kuin tuolla puhuttiin, niin eivät niitä, että ne on niin kuin keskitetty lääkärikäynteihin, ei hoitojen käynteihin. Sitten mä vielä vähän näitä tässä kertailen, että sarjahoitokäynnit ja tämmöiset päivä-yösairaanhoitokäynnit kuuluvat näihin uusintakäynteihin. Ja jos käynnin vastaanoton aikana on useampi terveydenhuollon ammattilainen läsnä, niin kirjataan silti vain yksi käynti, vaikka psykiatriassa. Että vaikka siellä olisi 5 eri alan asiantuntijaa, niin ei tule 5 käyntiä, vaan yksi käynti. Ja sitten taas, jos on useampia potilaita, niin vastaanotolla niin yhtä aikaa joku ryhmäkäynti, niin silloin tulee sen potilaan verran niitä käyntejä. Ja konsultaatiosta sen verran, että niitä vuodeosastopotilaan konsultaatiota ei oteta mukaan, koska me katsotaan, että se vuodeosastohoito, se ei ole avohoitoa, koska nämä konsultaatiokäynnit mielletään, että ne on avohoitopotilaita, ja silloin kun se vuodeosastopotilas saa jonkun muun erikoisalan ammattilaisen asiantuntemusta siihen osastohoidon aikana, niin se ei tee siitä avohoitopotilasta. Ja vielä noi hoitokirjeet eivät sisälly nykyiseen Hilmo-oppaaseen. Tämä erikoisalamäärittely on sangen hankalaa. Olemme huomanneet, kun on näitä osaamiskeskuksia. Ja Hilmon näkökulmasta se erikoisala määräytyy sen lääkärin erikoisalan mukaan. Eli sen mukaisesti voi sitten toimia. Mulla ei ole oikeastaan näihin kirjaamisiin, en ajatellut sen enempää ottaa mukaan, mutta vastaan kysymyksiin, jos teillä on herännyt.